Hyvää iltaa ja tervetuloa seuraamaan Trellet Netin GT-kauden aika monetta osakilpailua täältä Mosportin radalta Kanadasta. Aika onkin jo tässä käynnissä ja siellä on saatu jo kivasti aikoja. Jonas Riikonen on just tippu kakkoseksi, kun Sami Anlemini kärkee ja Ilkka Kotisalo on siinä sitten kolmantena. Laaksosen Kari neljäntenä, Linkvistin Sebastian viides ja Koskela Tuomas kuudentena ja silleen. Siellä ei ole vielä ihan kaikki kuumimmat nimet, kuten Kalle Parvinen, Hannu Etupautta saanut kierrosaikaa. Ja myös sitten Joonas Sorri on tuolla varikolla. Otetaan tähän vielä lähetykseen meille erikoiskommentaattori Aleksi Uusi-Jaakkola. Iltaa, iltaa. Taas ollaan mukana ja eiköhän tässä ihan hyvä kisa saada aikaa. Niin, mitäs sä tästä radasta pidät tässä vielä, kun odotellaan kuuminta ryhmää tuonne radalle, niin käy mielipiteet mutkista. No sen verran tuossa on testannut, että nyt on nopea rata, nopeita mutkia. Koko ajan tiivistä ajamista, ei kuskit saa levätä suorilla, että saa nähdä, tullaan näkemään hyvää taistolla, ohituspaikkoja kyllä ei ole liikaa. Miten sä näkisit tuon autojen asettelun, eli Panos on oikeastaan nyt hallinnut joka rataa tähän mennessä, onko se sama täälläkin? No kyllä Panos näyttää taittuvan tuollakin aika hyvin, mutta bensan kulutus on tällä hetkellä ongelmana. Eli panoskuljettajat joutuvat ajamaan koko kisan ykköspuustilla, että polttoaine riittää. Ja muut kuljettajat pystyvät käyttämään kakkos- ja kolmospuustia, mutta eivät hekään pysty täysillä ajamaan. Joo, se on jännä katsoa tosiaan sitten, mutta edelleenkin varmaan vaikka panoskuski vetää ykköspuustilla, niin vaikea on ohittaa tässä takasuoralla, joka kuitenkin on lyhyt ja sitä seuraa aika nopea mutka. Katsotaan sitten, jos siellä olisi. No siellä on itse asiassa Hanno Etupautta menossa just nyt kärkeen. Noin meni 400 erolla. Ensimmäisen tästä erittäin kuumasta ryhmästä. Katsotaan, onko siellä sitten muita. Kotisalo on tossa lähes kiekalle kohta. Puolin voitais se seurata tässä sitten ja vähän ottaa rataesittelyäkin kehiin. Tällä hetkellä Kotisalo on seitsemäntenä ja kärkeen on matkaa tommonen 80, mutta eikä se tästä parane. Katsotaan miten kierros menee ja vähän kerrotaan tätä rataa. Eli tästä Kotisalo tulee nyt pääsuoraan, lyhyt pääsuora, pikkusen nostetaan vitosvaihteen, menee spikeri. Sen jälkeen tullaan sitten tänne alamäkeen, pitkä vasuri, Clayton nimeltään. Sekin menee vitosella, pikku nostolla. Kaasupohjaan, lyhyt suoran pätkä, tullaan Gepekin mutkaan, vaihde kolmoselle. Pitkä mutka taas, kaasussa avattu ajoissa. Sen jälkeen tullaan ylämäkeen, kunnes tulee alamäki tämmönen nopee vasuri, josta seuraa sitten radan hitain kohta, eli Moss, neulan silmä, siellä on keltaiset liputkin kivasti esillä. Siellä on yksi Panos, Nurmen Kaitsu sivussa. Se meni kivasti, tupla mutka siinä. Ulostulo paha ja myös sisääntulo. Sitten mennään täällä Mario Andretin takasuoraan pitkin. Ja katsotaan keskisektorilla 30 paalusta, joka on Angle tällä hetkellä, tullaan Essesiin, tiputetaan vitoselle ekaan oikeeseen, sen jälkeen vasen, menee nelosella, jonka jälkeen suoraan Whites, joka on radan viimeinen mutka kolmosella, menee siitä, ja katsotaan radan ylitte tullaan, ja parantaa, mutta jäädään 30 vielä kärkiajasta. Sen verran sanoisin, että autosta vielä, että Spikeri on täällä todella kevyenä autona ketterä, mutta tehot ei todellakaan piisaa. Ja
kuulemma kuluttaa rengasta ja polttoainetta lähes porukan eniten Panosin jälkeen. Eli voi olla, että Porschella ehkä vietäis tänään. Luulisin kans, että 996 on tänään vahvoilla, että... Joo, Saari oli tuossa just kakkoseksi vaan 300 kärjestä, eli nyt siellä on Angle paalulla ja etupaltta jopa 3000 päässä ja sen jälkeen Saari sitten 300 päässä. Katsotaan, Saari jatkaa vielä uutta kierrosta. Eka sektori ei näytä parannusta. Menee Mossin mutka ihan kivasti siinä. Sitten takasuoralle. Katsotaan, saako täällä sitten Angle ja Kiis. Siellä on edessäkin joku Väänänen siellä. Niin, katsotaan. Ei taida häiritä tätä kierrosta. Keskisektori paukkuu aivan kohta. Ei ole parantamassa kympän perässä. Eli nyt sitten viimeinen sektori on ollut todella huono edellisellä kierroksella. Katsotaan nyt kierros loppuun kuitenkin, että mitä tästä tulisi. Pikkusen haki se viimeinen mutkakin ja joo, pari kymppää jää näin parhaasti. Eli tällä hetkellä Sami Angle paalulla etupautta. Kakkonen Riikonen, kolmas Saari, neljäs. Sitten tulee Jussila, Kotisalo ja Laaksonen. Ja tää koko porukka on vaan alle 40 sisällä, eli 7 kärki tällä hetkellä tosi tasainen. Sen jälkeen Lappalainen onkin jo reilu puolisekkaa siinä perässä. Joonas Riikonen on vetänyt kakkossektoriin kympän alle Anglen, että nyt taittaa itse asiassa viimeiseen mutkaan ja katsotaan, liittääkö paalulle. Ei näköjään, viimeinen sektori taisi mennä ihan piloille. Kalle on sitten, eli Parviaisen Kalle tulee täällä Essesiin, on 1,5 kymppää melkein menossa Anglen ajan alitte. Katsotaan, sitten viimeinen mutka tulee aivan juuri, siitä taittaa Kalle sitten pää suoralle. Pikkusen karkaa perä, mut mentiin vielä reilu 10 erolla paalulle. Voitais katsoa. Tässä huomaa hyvin, kuinka Panosit pystyy aikaus käyttää sitä kolmas boostia, että kyllä tehoa piisaa. Niin, tosiaan siinä on pieni etu siitä. Katsotaan kierroksia, että Riikosella on kierrokset täynnä. Angle käyttänyt puolet ja etupautta 4. Joonas Sorrikin on saanut ajettua 3 kierrosta, mutta ei silti vielä yhtään aikaa. Katsotaas. Sorri on nyt just aika kierroksella, mutta siellä on kivasti Mäkinen edessä. Katsotaas sitten. Joo, sain tänne varikolle haastatteluun ton Riikosen Joonaksen ja näyttäis mies kävi aika kuumana, että siellä oli tullut kuulemma hämminkiä. Viimeisellä sektorilla siellä oli ollut Kuusimäki oli ollut edessä ja hidastanut vauhtia, että siinä oli kuulemma hävinnyt noin parikymmenystä. Joo, täällä on myös sitten Sorrilla taas 2 Porschea edessä ja itse asiassa Rahikainen ja sitten legendaarinen Kuusimäki siinä. Ja tosiaan nopeilla olisi vaan 10 ekalla sektorilla jäänyt Kallesta, mutta nyt taitaa mennä ihan pilalle tää kierros. Ja jos ei pääse ohitte, niin menee seuraavatkin. Siitä pääsee ainakin Rahikaisen ohitte, mutta sitten on vielä Kuusimäki ja siitä tuskin. Tässä pääsee ainakin viimeinen mutka, tulee menee huonosti tämän takia. Ja sen jälkeen on Seenboom, siellä edes tuossa Seenboom ajaa sivuun. Oho! No niin. Otetaan tyylikäs aikaa jo uusin. Mitähän tässä nyt oikein kävi, eli Seenboom ajaa siinä ihan rauhassa, jarruttelee, ajaa radan sivuun päin betoniseinää ja sieltä nappaa ja suoraan Sorrin eteen. Kyllä taas oli aika tyhmä temppu Seenboomilta, kannattaisi ehkä vähän turvallisemmin hoitaa noi väistöt. Joo, ja Seenboomihan tässä kilpailussa Sorrin tallikaverina tuuraamassa poissa oli ja että ei mennyt kyllä pointit ihan nyt oikein.
veikkaan, ettei ensi kisaan tuu kyllä enää tuurauspaikkaa tosta tallista. Joo, kyllä mä uskon, että se Empomi potkitaan pihalle ja pistetään fysikellaa tilalle. Eli Sorrilla on nyt puolet kiekkoista jäljellä ja siinä sitten niin vielä 6 minuuttia aikaa, eli kerkee kyllä vetämään ne pari nopeeta. Niin en tiedä tosta sitten fysikellasta, että uskoisin, että pienellä treenillä se kyllä Sorrin pieksis, vaikka Sorrihan tunnetaan sarjan nopeampana kuskina. Luultavasti, mutta kyllä mä uskon, että jos Fisi tulisi, niin kyllä Sorin reenimäärällä niin ei pärjäisi. Ja nyt niin luulisin, että Sorilla alkaa pikkusen käydä jo pannu kuumana, että tässä on sen verran monta kierrosta mennyt jo piloille. Että luulen, että Sorri parhaalla mahdollisella kierroksella pääsisi tuonne kakkospaikalle, mutta en usko, että 15-7 alle mennään. Joo, katsotaan siellä sitten takasuoralla ja Kotisalo vaan 5/1000 ekalla sektorilla jäänyt Kallesta, mut sitten onkin puoli sekkaa jo tokalla, mut vielä olisi parantamassa tommosen 500 verran. Katsotaan tää tästä, eikä alta pois, sit siirrytään tohon Sorrin kierrokseen. Eli Kotisalo ei paranna. Sorri menee täällä nyt sitten ekaa sektoria. Eli nyt tullaan tuolta Quebecistä kohti Mossia. Tästä Alamäki eka sektori 20 alle Kallen. Nyt katsotaan, Mossi jarrutuslinja pysyy kivasti. Ja sieltä ulos tulo aika nätisti menee. Takasuoraan. Tässä totta kai Panos ottaa nyt sitten eroa, mutta katsotaan miltä se näyttää sitten, kun tullaan vielä toi ihan viimeinen sektori. Keskisektorin paukkuu nyt. Alle 10 päässä ollaan Kallesta, eli selkeästi hävittiin kuitenkin tässä keskellä. Mut Esses voi vielä ratkaista kaiken. Hyvältä näyttää. Sitten viimeinen mutka. Nyt jos saa hyvän ulostulon, niin ai ai, perä lähtee irti. Ja alle 10, 84 sadasosaa siinä jää sitten Kallesta. Joo, siinä ei ollut vielä yhtään nopeata alla, että nyt pikkusen vastaan renkaat alkaa lämpiämään. Että tähän toinen nopea perään, niin hyvä tulee. Siinä näytti pikkusen menevän linja leveäksi, katsotaan vaikuttaako se. Ja sit tosiaan toi viimeisen mutkan perän irrottaminen vaikeutti selkeästi tai huono sulostulo tuonne pääsuoralle, eli katsotaan mitä eka sektori näyttää nyt. Joo, näyttää selkeästi plussaa, eli tää kiekka ei vielä tuo yhtään mitään, mutta Sorrilla pitäisi olla vielä yhteen nopeeseen ainakin tuossa mahdollisuus. Aikaa ainakin on. Joo, ja Sami Anglakin oli tuossa ekalla sektorilla hyvässä vauhissa, mutta teki pienen virheen ja siinä meni sitten viimeinen nopea. Tosiaan aika tiukkaa tässä, eli Kalle on vajaan 10 Sorria edellä, sen jälkeen Angle 500 Sorrista, etupautta 4/1000 Anglesta ja Riikonen 2/1000 sitten etupaltasta. Eli siellä on niinku todellakin tiukkaa. Katsotaan nyt saisiko tällä, juu, ei saanut kyllä viikalla sektori nytkään veke, eli nyt katsotaan tästä sit kiekka. Eka mutka menee ihan kivasti. Sieltä haetaan koko rata, käytetään hyväksi kyllä. Ja kivasti pysyy auto hanskassa. Tullaan sitten Quebeciin taas vaihde kolmoselle. Pikkusen lukitsee rengas, mutta linja pysyy. Ulostulo on nätti. Paukkuu ensimmäinen sektori, väliaika. Ei. 1.63 plussaa. Ei tule parannus tästäkään millään. Eli Sorrilla on nyt kierroksia täynnä 8. Eli siis tää on viimeinen nopea. Sorri on korkeintaan kakkosruudussa tänään. Anglel kierrokset täynnä, etupalta Riikoselle myös, eli sielläkään ei tule muutoksia. Saarikkaan ei enää lähe. Kotisalolla kierrokset täynnä.
Jussilalla samaten kuten Laaksonen ja Ojanen. Eli periaatteessa täällä alkaa olemaan kaikilla kierrokset täynnä. Kalle saa vielä mestari, eli Kruisalan loput kierrokset. Joo, Kalle näyttää lähtevän vielä radalle, vaikka paalu on jo varma. Eli Kalle on itse asiassa ajanut tässä yhden aikakierroksen, ja se riittää paalulle. Mutta todella tasasta on kyllä tänään, eli top 8 on alle 30 sisässä. Tässä on Kalle siis paalulla, sitten Sorri 84 tuhannesosaa, Angle 10 ja 300 osaa päälle ja Etupautta siihen 3000 osaa päälle ja Riikonen siihen 3000 osaa päälle. Sen jälkeen on 200 osaa, niin on Saari, 900 osaa Kotisalo, 6000 osaa Jussila, sen jälkeen onkin puolen sekan pääs kärjestä Laaksonen ja Ojanen 80 ja sitten toinen Angle melkein sekunnin. Mutta erittäin tasainen aika, eli tämä voi kyllä lupaa ihan hyvää kilpailua meille tänään. Joo, kyllä luulisin, että 10 kärki aika tiivistä taistelua. Joo, se on mielenkiintoista nähdä. Tämä radalla kuitenkin on pari tuommoista mutkaa, esimerkiksi Essesiin mä uskoisin, että voisi ulkokaattaja tuonne Quebeciin hakea ohitusta. Eli on mielenkiintoista nähdä, miten täällä noita ohituksia yritetään ja tehdään, koska rata ei todellakaan tarjoa kauheasti noita niin ohituspaikkoja. Ja todella nopeita mutkia kaikki paitsi toi yksi. Ja yksi mielenkiintoinen kuljettaja kisaan seurattavaksi on Ville Korhonen, joka lähtee joukon perältä rangaistuksen vuoksi ja pitänyt hyvää vauhtia testeissä. Että uskoisin, että mies nousee sinne kympin kärkeen tuota perältä. Joo, ehdottomasti. Yksi seuraamisen arvoinen kuski, mutta miten on, kestääkö hän kuuppa, eli ettei tule hätäytyä ja oltua seinillä. Täällä ei ole kuitenkaan turva-alueet joka paikassa kauhean leveät, eli sinne on helppo kopsasta autoja saada se keskeytys kuntoon. Joo, ja toi toinen mutka tällä radalla, niin siinä helposti valuu leveäksi ja mennään nurmikolle, niin se on kilpailu siinä. Joo, eli nyt 4 minuuttia vielä reilut jäljellä lämmittelyä, sen jälkeen kisaan. Jos katsoo nyt lähtöruudukkoa, niin veikkaan, että siellä Sorri ainakin kakkosruudusta lähtee hakemaan heti Kallesta ohitte. Ja sen jälkeen siellä onkin sitten Riikonen Spikerilla varmaan irtoaa kivasti viivalta. Eli on jännä nähdä sitten. Toi startti eka mutkaan kuitenkin tulee tosi nopeasti vastaan ja siellä ei ole kuitenkaan kauheasti tilaa, eli rata ei ole mikään turhan leveä. Joo, luulisin, että Sorri on kauden mittaan oppinut se, että Kalle ei saa päästä karkuun lähdössä. Jollei se ole selvästi nopeampi, niin kuin kävi tuolla Bathurstissa. Niinhän se nähtiin jo, että sitä ei kannata kuitenkaan päästä kärkeen, koska ohittaminen on todella hankalaa, varsinkin tällä radalla. Mutta tosiaan, nyt vaikka polttoaine ja renkaan kulutuskulma tällä radalla menee todella tiukalle, niin suunniteltuja stoppeja tuskin nähdään keneltäkään. Tuossahan oli pientä tuommoista spekulointia, että niin jos lähtee taktisesti varikolta, niin siinä saa sitten säästää sen yhden kiekkaan ja saa pikkusen varmemman päälle pelata, mutta sitten tosiaan lähtee muiden perään, että niin tiukalle se kulutus ei mene, että olisi pelkoa kuitenkaan sitten bensan loppumisesta, kunhan vaan muistaa ja rauhassa pikkuboostilla ja ei turhaan hötkyille.
Aikoja ei ole pahemmin ajettu täällä nyt. Riikonen pistää 17.4 tauluun. Se lienee jo kohtuu lähellä semmoista hyvää kisakierrosta. Saari pistää muutaman sadasosan paremmaksi. Mutta katsotaan, miten kisavauhti etenee. Siellä voidaan mennä jopa alle 17 sitten, tai varmaan mennäänkin kilpailun loppupuolen viimeistään. Ja sarjan pistetilannehan on tämä, että Kalle Parviainen johtaa 108 pisteellä ja toisena Hannu Etupalta 96 pisteellä ja Joonas Sorri kolmantena 77 pisteellä. Että tästä kisasta vaadittaisiin kyllä Hannulta ja Joonakselta nyt hyvää tulosta ja Kallelle pikkusen epäonne, että sarja pysyisi jännänä viimeiseen kisaan asti. Ja sieltä näköjään Sami Angle putos servulta. Luultavasti ei kerkiä enää kisaa, että hänen kisansa taisi olla siinä. Joo, ei pääse kisaan, koska nyt on jo kisasessio käynnissä. Se oli sitten siinä ikävä hänen kannalta, että hän oli ihan kärkikamppailus mukana. Katsotaan sitten. Nyt siellä on tosiaan sit Riikosella tyhjä väli edessä ja en nyt tiedä miten tää peli osaa handlata sen, eli keksiikö se nyt, että siinä on tyhjä rako vai ei, mutta ainakin epäilisin, että startin alkuun kestää nyt pikkusen, eli voi olla, että se peli odottelee siellä sen maksimi ajan tätä Anglia, joka ei sinne sitten koskaan tule. Mut nyt siinä on tosiaan, sano vaan. Niin, luulisin, että peli ei täytä tuota tyhjää rakoa, että siihen jää avoin paikka, eikö se eteen. Yritän, jos saisin Samilta hiukan kommenttia, jos saan hänet varikolta kiinni. Teepä se. Nyt tosiaan, siinä on sit Riikosella aika kiva paikka, eli on siinä reunassa periaatteessa, mutta siellä onkin tyhjä ruutu edessä, eli pääsee sieltä erittäinkin kivasti sitten kiihdyttää vapaasti, koska täällä on kuitenkin aika tiukka ruudukko sen takia, että lähtösuora on lyhyt. Eli jos lähtö onnistuu hyvin, niin siinä voi nousta monta sijaa tämän ansiosta. Joo, kyllä luulisin, jos Hannu saa pikkusenkin huonomman lähdön, niin pystyy paikkaa sinne sisälle. Siinä voi käydä niin, että Hannu lähtee heti peittämään tuota sisälaitaa ja sitten voi Riikonen joutua nostamaan ja Saari tuloa perästä ohitte. En tiedä, jännää tulee. Joo, eli nyt mennäänkin täällä jo Essesissä. Siellä Riikonen ainakin lämpää renkaitakin vielä
Taitaa olla enemmänkin vaan henkistä toi noin, Ville, mutta... Ville Korhonen näköjään rangaistuksen puolesta lähtee varikon portilta, että ainakaan lähdössä ei huimaa nousua nähdä. Joo, ei, mutta välttääpähän sitten kolarit tossa alkuun. Katsotaan siis, sit rakennetaan jo ruudukkoa, eli tosiaan Riikosella on tossa nyt tyhjä rako edessä. Tyhjä rako edessä ja tota... Siinä on aika kiva paikka kiihdyttää, että nytten sitten etupaltasta riippuu aika paljon. Missähän täällä on tuota, löytyy lähtövalojakin. Katellaan, alkaa ole kaikki, viimeiset pääsee suorallekin. Nyt meillä on valoja ja sitten tulee vihreät. Riikonen ottaa hyvän lähdön, menee heti etupalta rinnalle. Myös Sorri ottaa hyvän lähdön, mutta Kalle saa sitten kiihdytyksessä etu. Riikonen on jo siellä sisäpuolella, mutta osuu ja se on seinässä sitten. Siellä joo, Riikonen lähti hakemaan. Etumaski lähtee irti ja nyt tippuu aika paljon. Kotisalo seinää. Ja siellä on Kotisalokin jo seinässä. Korhonen ei ole vielä päässyt lähtemään, eli menettää puoli kierrosta. Kotisalo on sitten täällä kanssa joukko hännillä. Katsotaan, onko täällä mitään muuta nyt tapahtunut. Ekat kiekat menee aika siisti lähtö näitä osilta. Ei mitään isompaa tullut. Sorri nyt lähtee takasuoralle. Katsotaan, pystyykö haastaa Kalleen. Ihan imus mennään. Et nyt jos on yhtään mitään boostia käytettävissä, niin nyt se kannattaa käyttää ja koittaa ohitte, jonka jälkeen sitten pääsi säästämään. Ei taida riittää, ellei nyt hakisi jotain kamikaze-liikettä sinne. Sehän mä tekisin. Ei lähde hakemaan jarruttaa ihan hyvin sajoin. Kallel pysyy linja. Nyt lähtisin hakemaan selkeästi jostain ulkokauttaista ohitusta, koska Kalle on mutkissa selkeästi hitaampi. Joo, Panot se ei käynyt läheskään niin ketterästä kuin tuonne täällä. Ja se on iso auto, se on tosi vaikea ohittaa. Että nyt on kyllä Sorri pahasti siellä kolmen Panosin keskellä. Että tulee varmaan tiukka kisa. Joo, eli ensimmäinen kierros ajettu. Parvianen, Sorri, etupalta, Saari. Saari lähtee siellä. Hakee jo etupalta, sohitte. Mutta ei onnistu vielä, katsotaas. Siellä on sitten, otetaas Pasi Rahikaisesta replää. Siellä on vikassa mutkassa tapahtunut jotain. Eli siinä lähtee Pasilla mopo käsistä. Ja Räisänen vetäsee nokkaa ja... tai kylkeen, ja siinä on sitten kummallakin homma siinä. Kotisalo menee varikolle korjaa Riikosen kanssa autoja. Joo, siellä heti kaksi vahvinta spiker-autoa. Lähti hiukan innolla nousemaan, ja näköjään molempien kisa meni sitten siinä, että ei sieltä varmaan helposti nousta. Niin, kyllä siinä on kärkeen jo lähes minuutti, niin ei sieltä paljon enää nousta. Nyt lähtee Kalle pikkusen irti perä, mutta Sorri on ihan liian kaukana. Nyt on tärkeitä nämä alkukierrokset Sorrille, jos Panosissa ei ole vielä renkaat lämpimään. Pitäisi ehkä lähteä nyt hakemaan jotain ohitus tuolla mutka-alueella, koska suoralla ei selkeästikään pääse ohi. Joo, ja Jani Angle on ottanut hyvän startin nostossa just Esa Lempisen ohittaja. Esa Lempisellä näköjään lähtee auto hanskasta ja spinnaa, ja Sebastian Lindqvist ajaa päälle, molemmat ulkona kisasta. Ihan uusintana tämäkin. Eli katsotaan tässä näin, Esa Lempinen ajaa siinä ihan Anglen perässä. Siinä sitten lähtee mopo käsistä ja korjataan, ja Lindqvist suoraan kylkee, mitä on mahdollisuus väistää, ja se on kummankin kisa siihen. He olivat vielä sopivasti tallikavereitakin keskenään, eli siinä tallipäälliköltä tulee taas plussapisteitä oikein ropisemalla. Olisiko täällä sitten useampikin Flavio liikenteessä? Taitaa olla Dominikaalitkin messissä. Sorri, olisi ihan siinä perässä kiinni, mutta taas tulee mutka vastaan, eikä lähde yrittää mitään. Se voi olla, että toi ulkokautta ohittaminen ei ole ihan kaikille tuttua.
ei edes kaikkein nopeimmille. Siellä on itse asiassa etupalttakin tehnyt virheen ja tippunut siellä 7. Siinä on Jani Angli nyt takana ja Kari Laaksonen ja Lappalainen. Joo, siellä on etupaltta vaan tullut tänne neulansilman jarrutukseen ja spinnas siitä hietikolle. Ja itse asiassa Lappalainenkin hiukan osuu siinä, että siinä putosi muutama siellä. Joo, se on kuitenkin paha paikka toi takamutka. Laaksonen siinä sitten siellä 6 koittaa Lappalaiset ohi, että nyt mennään ulkokautta rinnalle, katsotaan miten käy jarrutuksessa. On jo reilusti edellä ja hienosti vaan ohi, että tälleen pitäisi sorrinkin tehdä nytten Kallelle, eli ulkokautta vaan ohitte. Lappalainen siinä on ihan perässä, koittaa selkeästi vielä kuitata, mutta Laaksonen on nopeampi ja pitää 5. paikkaansa. Joo, siellä on itse asiassa Laaksosella 997 Porsche alla. Ja luultavasti boostitti ohitte Lappalaisen 996. Näköjään Laaksonen sitten spinnaa sitten. Laaksonen spinnaa, joo, ja siinä meneekin sitten se hyöty. Laaksonen tippuu tuonne siellä 10. Että näin, siinä sitten taas sekin ohitus kannatti. Joo, näköjään mun täytyy vaan puhua näistä ohituksista, niin tulee virheitä. Näköjään oli juuri sanomassa, että sorri lähtee hakemaan, mutta Kalle näköjään piti vielä auton tiellä. Kallella perä meinaa karata ja siinä on todella lähellä, että sorri pääsi ohitte. Mut näköjään sorrillakin pikkusen karkas perä siinä ja sen takia ei päässyt. Rauno Kokko näköjään spinnaa neulon silmässä, mutta eipä sinä mitään sen kummempaa tapahtu. Näyttää todella vaikea toi neulon silmästä kuskelle. Siinä on jo paljon sattunut virheitä kuskeille, elikkä voi olla, että siinä jopa ratkotaan sitten kisassa sijoituksia. Siellä on sitten siellä 12-13 Klami Väänänen. Siellä käytiin jo Essesissä pikkusen pusuttelemassa hanuria. Nyt tullaan ekaan mutkaa. Väänänen ailee siellä leveäksi. Klami selkeästi nopeampi. Katsotaan, miten lähtee ohitusta hakee. Ajaa ihan sisät. Väänänen ei tee virhettä ja se pysyy siinä kivasti vielä. Nyt ollaan aivan peräskii. Katsotaan sit, kun tullaan tänne paha Mossin neulan silmään tuplamutkaan, että miten käy jarrutuksessa. Siellä on Laaksonen näköjään spinnaa neulan silmässä. Laaksonen on seinillä nyt ihan kunnolla. Klami ihan peräs, katsotaan saaks nytten imuun. Siellä on myös Mäkijouppi letkan jatkona. Ei taida saada nyt imua ollenkaan Väänäsestä. Nyt näyttää Kalle hakevan kovasti kyllä nyt yrittää karkua, että auto on aika levottoman näköinen. Nyt vaan sorrin pitäisi painostaa tosi rajusti, sillä panos kuluttaa tällä radalla renkaita tosi paljon. Siellä näköjään Jani Saarikin noussut ihan kantaan melkein. Joo, Saari on nyt hyötynyt tästä kuitenkin, että Kalle tossa ehkä pikkusen yliyrittää ja siinä sitten saa Saari kerättyä rauhassa ja säästeltyä renkaita ihan omaa ajoa vedettyä, että saa siinä hyvin pelattua sitä peliä. Laaksonen vielä jatkaa kisassa, vaikka onkin siellä. Siellä on itse asiassa Tomi Mäkinenkin liittynyt keskeyttäneiden joukkoon. Joo, sieltä sitten Mäkijouppi jopa enää Väänässä tohitte, eli siellä jo pääsi toi Arto Klami
mennään rinta rinnan takasuoraan pitkin. Mäkioppi on jo edellä ja peittää sinne, ottaa se ulkolinjan ja menee ohi. Seuraavaksi on sitten Kokko ajamassa tätä letkaa kiinni. Joo, ja jolle nyt ihan väärin muista, niin Mäkijouppi on EM-tason karttin kuskeja, että sieltä kyllä löytyy päätä. Ja ensimmäistä kertaa tällä kaudella, tai onko toista kertaa tällä kaudella mukana näissä kisoissa, että ihan hyvin on noussut siistillä kisalla. Niin, kyllä, kyllä. Eli ihan nopeasta kuskista on kyse, mutta ei tietenkään ihan niin nopeasta kuin mä itse. Siellä Sorri ajelee edelleen Kallen peräs, mutta mitä ratkaisuja yritä tietty. Eipä tässä sinänsä mihinkään kiire ole. Eli tossa on toi Saari roikkuu jonkun verran peräs, mutta Jussila Matti sitten neljäntenä on jäänyt jo useamman sekunnin päähän, eli onhan tässä vielä noita kierroksia 40 kappaletta aikaa tehdä se ohitus, eli turha tässä on mitään hätäillä. Katsotaan sit Mäkijouppi. Ja ahtaa siellä Arto Klamia ja on selkeästi nopeampi. Eli jos katsotaan tosta Arto Klami 18.8 nopein kierros, Mäkijouppi 18.7, mutta on ajanut tosiaan siinä muiden perässä, eli nytkin on kuitenkin siitä pääs Väänäsestä ohitte, niin Klamin ihan perässä on sit Kuusimäki myös tämän porukan. Eli sitten tekeekin Klami pikkusen virheen, valuu leveeksi. Mäkioppi tulee nyt ulkopuolelle seuraavan mutkaan. Katsotaan, tullaan kohti Mossia. Mäkioppi pikkusen joutuu luovuttaa ja tippuu taakse. Sitten jarrutus. Klamilla pysyy linja, mutta siinä lähtee perä irti. Klami osuu. Mäkioppi osuu Klamiin ja se on spinni. Katsotaan tää nyt sit uusinta vaikka tässä välissä. Eli tässä Mäkioppi, Klami tulee rinta rinnan tähän alamäkivasuriin sitten. Klamilla menee pikkusen jarrut lukkoon, siinä lähtee vähäsen sitten perä irti ja joutuu jarruttaa. Mäkioppi tulee perään ja Klami spinnaa, mutta jatkaa siellä sitten kokon perässä vielä kisaa. Ja nyt on Sorri tosi lähellä Kalleen ja yritti pikkusen hakea tonne sisälle linjaa, mutta ei aivan riittänyt. Vauhti. Ja sit nyt lähtee Saari. Anna tulla vaan. Kyllä, Saari on siellä ulkopuolella. Mutkas tänne Mossiin, sitten tullaan Mossin jarrutukseen. Saari pitää siellä linjan, mutta Sorri kääntää kylkeen ja jää sitten, pysyy edellä. Saari meinaa spinnaa vielä ulos tulossa. Ja nyt pääsee Kalle sitten tästä pikkusen hengähtää vähäksi aikaa. Voitais katsoa uusintan tää vielä. Eli siinä tullaan rintarinna. Sorri vaan kääntää rajusti sinne sisään, eli ei jätä turhaa tilaa siellä Saarelle, ja Saari joutuu sen takia jäämään takaisin, ja sinne lähtee sitten perä irti vielä takasuoralle käännettäessä. Joo, se oli aivan oikea liike, sillä ei ole saanut päästä missään nimessä Saarta ohitte, että se olisi päässyt pian kautta ohitte, ja olisi karannut. Nyt Sorrin pitää vaan painostaa Kalle, ja Kallella näköjään lipsuu tosi rajusti, ja vauhtia hidasta, niin pitää vaan Saari pitää takana. Joo, kyllä. Saari onkin siinä nyt sitten taas reilu sekunnin päässä, eli toi virhe maksoi sen verran. Siellä Arto Klami näköjään jatkaa hyvää kilpailua ja vetää seinille tuossa neulansilmän jarrutuksessa. Taitaa jäädä sinne auto. Joo, siellä on perässä jo damagea ja pyörii siellä hiekolla. Siinähän se oli se kisa sitten, hänen osaltaan. Nyt on taas Sorri ihan takasuoraan peesis. Nyt melkein pommittaisin jo johonkin, koska ero on nyt enää muutama metri. Katsotaan, lähteekö ulkokautta. Lähtee. Ei pysty, kun Kalle tulee eteen ja se tyrehtyy siihen.
Sitten tullaan toka vika mutka, tässä saakin Saari kivasti kiinni, sit ero. Viimeinen mutka, Sori osuu hieman jo perää. Lyhyt pääsuora, tässä ei pysty tekemään mitään. Eka mutka. Sori saa paremman ulostulon. Mut seuraava mutka on taas heti edessä. Sori ottaa rauhassa jo jarruttaa. Ei lähde tässä yrittää mitään. Entäs sitten tänne Kepekkiin? Siinä on pientä jarrutusta. Ei lähde sinnekään. Pysyks Kalle linja? Pysyy. Saari on saavuttanut tää letkä ihan kokonaan. Sitten tullaan tänne alamäkeen kohti Mossia. Nyt Kalle ei saa tehdä virhettä tai Sori kuittaa heti. Miten menee Kalle jarrutus? Ekan osuuteen kivasti. Sitten toinen. Siinä on Sori ihan taas peräskiin. Pikkusen valuu linja leveäksi. Nyt on sit Saari ihan Sori peräskiin. Nyt joutuu Sori puolustaa kyllä sijoitustaan. Saari lähtee ulkopuolelle. Maksaaks ja boostilla ohittaa. Maksaaks tää yritys nyt Sorille sit sijaan? Katsotaan mitenkään jarrutuksessa. Se on ohitti jo ennen jarrutuksessa. Eli Saari nousee kakkoseksi. Pystyykö Sori kuittaamaan? Nyt olisi todella tärkeetä kuittaa tämä. Mut ei. Saari pitää kakkospaikan. Ja se oli siinä. Magic button auttoi taas Saaren ohitukseen. Muutenhan se ei olisi varmaan onnistunut. Joo, sehän tässä on, että muut autot joutuu käyttää kolmas boostia päästäkseen yhtä lujaa kuin Panos ykkösboostilla. Ja silloin kun muut autot ajaa kolmas boostilla, niin Panos voi vielä painaa pari boostia isommalla ja käyttää sitä hyödykseen näissä tilanteissa. Kyllä, ja Panoshan oli siis Saaren hitain auto. Näin kertoi Hannu Etupautta. Juurikin näin. Vai miten se oli? Niin, nyt vaan... Niin nyt vaan Saaren pitäisi painostaa Kalleen samalla lailla kuin Sorrikin painosti, että... Ja nyt jos Kalle vanhana konkarina tekee sen ja päästää Saaren ohitte ja alkaa pidättelee Sorria takanaan. Ja näinhän tässä käy, Saari lähtee hakemaan imusta. Kolmas boostilla varmasti tullaan ja Kalle jättää jarrutuksen myöhemmäksi ja pitää sijoituksen ainakin vielä. Saari on kyllä sisäpuolella seuraavaan mutkaan, mutta ei lähde hakemaan riskillä ohitusta. Juu, tuossa on paha, kun on kolme mutkaa, niistä on kaksi oikealle, keskimmäinen vasemmalle. Jos lähdet ulkokautta, niin joudut menee kaksi mutkaa periaatteessa ulkona yhden sisällä, ja taas sitten taas sisäpuolelta, niin joudut menee yhden aika pahan mutkan ulkoa täällä. Ei ole helppoa, mutta tosiaan nyt on kolmen kärki erittäin tiivis nipussa. Ei se Jussilakaan ole pahasti jäänyt. Itse asiassa ilmeisesti tämän kisan sählingissä vähän saavuttanutkin. Ero on joku 2,5 sekkaa kärkeen. Edellisellä kierroksella otti 60 kiinni, että nyt vaan Jussilla pitäisi rauhassa ajalle ja ottaa porukka kiinni ja näköjään ottaakin ihan lähikierroksella. Joo, kyllä hyvin ajaa Jussilla, siellä Muinonen pyöri edessä jäi kierroksella. Tai siis toisella kierroksella ja kärjellä. Siellä on Teemu Lappalainen näkö ottanut Hannu Etupaltan kiinni. Sijoilla 7 ja 6. Joo, Etupaltalla ei kulje taas oikein. Ilmeisesti hänellä on eri auto kuin Kallella, että tää on oikeesti se hitaa. Siellä näköjään nyt neulan silmässä tapahtuu pientä... uusinta raunakokosta. Joo, katsotaan, eli tässä on... Myös siis itse asiassa, mites täällä nyt kaikkea käy? Raunu kokkospinnaa ja sitten mäkijouppispinnaa exitissä ja sitten sinne tulee vielä pari muutakin tyyppiä. Joo, siellä Korhonen ajelee ja kaikki menee miten sattuu. Katsotaan itse asiassa pääskö Korhonen siinä sitten vielä kuittaa mäkijoupin tässä näin. Ja paitsi että sitten mäkijouppi ajaa Korhosen sisälinjalle vikas mutka spinnaa, Korhonen spinnaa, otetaan tästä taas uusinta. Kokkokin pääsee kuittaa, eli tässä näin, Korhonen edellä. Sitten toka vika mutka,
sinne mäki oppi vetää karting liikkeen, pommittaa, osuu kylkeen ja siinä sitten Korhonen spinnaa ja se on siinä sitten Korhosen osalta sijoitus on siellä 15 eli kisaajavista. No niin ja Kokko spinnaa sit heti perään. Ja nyt Joonas Sorri lähtee pääsuoralla hakemaan Saarista ohitusta, mutta ei aivan riitä. Sinne Parvinen teki pienen virheen vikamutka exitissä ja Saari joutui pikkusen nostamaan, mutta ei näköjään riittänyt Sorrin vauhti. Joo, meillä on tässä nyt tapahtumia kisas enemmän kuin laki sallii. Eikö nämä jätkät vois vähän rauhoittua nyt, että mekin pysyttäis jotenkin messissä? Yksi ohitus kerrallaan kiitti. Joo, kaapilla pitäis käydä. Nyt siellä näköjään... Niin. Niin, että sanoo vaan. Niin, no ei, tossa kattelin vaan, että Jussillakin on taas hieman sit jäänyt, elikkä nyt ero on 2,5 sekkaa taas. Kun taas sorri on sitten niin jäänyt siinä sitten Saarenkin perästä kivasti. Joo, Kalla ja itse asiassa viime kerroksella oman nopeimpansa, että olisiko nyt sitten pikkusen ajo rauhoittunut. Niin, voi olla. Ja ajo jälleen nopeimpansa. Joo, eli tosiaan Kalle vetäs siellä 17.1, Saari on päässyt 16.9 ja Sorri 16.9 kanssa. Elikkä pikkusen on hitaampi vielä näitä kahta. Siellä on sijoilla 6 ja 7 aika tiukkaa, että siellä on Lappan aivan etupaltan perässä, siellä on Muinonen kierroksella ohitettavana ja spinnaa sitä edestä pois noin nätisti ja siellä on sitten Anke pikkusen vauhti puuttunut ja sitten etupaltta alkaa häntäkin sauttamaan, että saataisiko tästä sitten seuraava 3 kopla. Joo, siellä on kuitenkin toi, oho, etupautta tekee virheensä jarrutuksessa, spinnaa, meinaa sieltä hiekalta hakee vauhtia. Ja aika liposta on, nyt katsotaan saisko siinä sitten Lappalainen imuun, mutta ei. Panos karkaa ja Anle karkaa saman tien kanssa. Takasuoraan mennään, mutta ei kyllä millään riitä tämä tässä näin ja Lappalainen saa vielä jatkaa ja etsii sitä parempaa paikkaa, vaikka tossa sitä jo aika isolla kauhalla tarjoltiinkin. Aika lähelle mennään, mutta ohittaminen tosiaan on aika vaikea täällä. Joo, siellä on Ville Korhonen, joka lähti varikon portilta, niin noussut sijalle 13 ja on siinä 3 sekunnin päästä mäkijoupista. Ihan hienoa nousua nähty. Sit Sorri vetää. Sorri vetää pihalle. Uusinta. Sorri tekee siellä aivan ihmeellisen virheen. Toki Nurmen Kaitsukin jarruttaa tässä todella ajoissa. Eli Sorri ajaa Kai Nurmen perään ja sitten seinään ja pam, se on auto siinä sitten. Etuspoikka puuttuu ja on Sorrin kisa sitten. Ainakin kärkikamppailu kannalta ohitte. Sorri vielä jatkaa radalla ilman etumaskia, mutta se on siinä kuitenkin sitten. Sieltä tulee sitten vaan... Ai jo, Sorri keskeyttääkin sitten. Siihen loppuun. Siinä oli harmillisesti, oli kato... Nurmihan on Saaren tallikaveri, niin samanlaiset skinit autossa, niin... Sorri ja pikkusen varmaan hämässä lähti hakemaan imua, mutta ei huomannutkaan, että se oli kierroksella ohitettava, joka ajoi todella hiljaa. Kyllä joo. Mites Kalle, hei?
Mitäs Kallelle käy? Uusinta Kallesta, mitä on käynyt Kallella, tullaan tänne Mossiin, Wupsista sieltä lähtee ja leveeksi mennään ja spinni ja Kalle pihalla ja tippuu myös Jussilan taakse kolmanneksi. Eli nyt Saari johtaakin yllättäen kisaa. Näitä sitten tapahtui kierroksen sisään kaksi erittäin ratkaisevaa niin tapahtuman kärkikamppailun kannalta ja ikävä kyllä kummatkin oli sitten vähän tämmösiä erikoisempia, että mitä ohituksia me ei tässä sitten nähty. Joo, nyt tullaan näkemään, että mitenkä Jussilla vauhti riittää. Hyvää tasaista vauhtia ollut, mutta uskon, että Kalle lähtee hyökkäämään vielä. Ja Kalle ajaa uudestaan seinään, käy renkaissa. Olisiko siellä sitten Kalle renkaat niin lopussa, että kilpailu alussahan... Ihan laistaa nyt replayin vielä, eli tässä tullaan tänne tokaan mutkaan. Ja siinä vaan puskee auto pihalle ja naps, sinne mennään renkaisiin. Tuossa tuli varmasti vaurio ja Kallelle on ajo nyt aika hankalan näköistä tässä. Sitten, nyt on Matti Jussila sitten yllättäen alle 2 sekunnin päässä kärkipaikasta, eli... Hän on tossa monesti ollut käreen lähellä, mutta ei ole koskaan kyllä ainakaan voitosta pahemmin täällä R-Factor-sarjassa ainoa. Olisi kiva nähdä, että hän ajaisi tuossa saaren kiinni ja päästäisiin näkemään sitten kamppailua. Ja siinä olisi ilmeisesti sitten joka tapauksessa uutta voittajaa tarjoamassa tänne, jos Saari tai Jussila voittaisi. Joo, kyllä olisi ihan kiva nähdä. Saarihan on todella menestynyt kuljettaja muuten, mutta sitä voittoa ei ole kyllä tullut. Capri-sarjassahan Saari oli joka... taisi olla muuten pisteissä 3. Joo, ja nyt siellä tosiaan sitten 5. paikasta pääsee toi lappalainen vääntämään, kun siellä sorri tippui välistä ja... Katsotaan, miten toi Kalle-vauhti kehittyy, eli nyt tällä hetkellä on 7 sekkaa kärkeä ja 11 sekkaa väli tohon Angen ja tähän porukkaan, eli katsoo vielä, kun on kuitenkin yli 1/2 kisasta edessä, niin miten tän porukan osalta käy. Aika tasasta on kärkikamppailun osalta, eli siellä heittelee 10 parissa toi ero. Itse asiassa nyt otti sit Jussila kiinni taas eroon 1,6 sekaa. Ja tästä voidaan vielä saada kisatakin sijoista. Kallekin on kuitenkin ihan vauhdissa, eli ei taida tonne nelospaikalle tippua, jos ei mitään kummallista enääkään, mutta Kalleltahan nyt niitä on käynyt jo. Joo, kyllä Kallelta virheitä näköjään tulee, että siellä on näköjään Matti Jussilalla kilpailun nopein kierros, että kyllä siellä vauhtia riittää. Joo, Mäkioppi näytti taas kartin kuskin elkeet vetä seinään siellä ekassa mutkassa, jossa tosiaan kuitenkin jopa nostetaan pikkusen kaasua. Eli taas taisi olla pikkusen sitä intoa liikaa tällä kertaa. Mut... Siellä alkaa näköjään 4. sijasta olla kovaa taistelua. Jani Anglalla pikkusen vauhti puutunut ja etupaltti ja Lappalainen alkaa olla siinä ihan kintereitä. Juu, kyllä. Katsellaan tätä vähän aikaa. Meillä tuolla tuli ilmeisesti sorrikin studioon, kun siellä etupautta meinaa spinnaa. Tämä on todella liukkaa. Näyttää kaikkien ajo, eli ilmeisesti takarenkaille käy aika kivasti tää rata. Lappalainen on nyt imussa, mutta ei taida riittää. Pitäisikö meidän heittää sorrille jotain vähän tässä välissä? Onks sorri kuulolla? Kyllähän täällä ollaan. Noniin. Sulla lähti ihan kivasti se kisa käyntiin, mutta sä siinä sitten olit Kallen perässä. Ohitust ei tullu. Lähit sä ihan vaan niinku peesailee siinä vai koititko ohitusta hakea koko ajan? No siinä tietty yritin päästä semmoiseen paikkaan, mistä olisi päässyt hakemaan, mutta ei sitten avannut paikkaa. Kerranhan toi Kalle vähän veti
neulan silmän leveäksi, mutta ei siinä sitten mahtunut. Tuli vähän tielle. Tuliks yllätyksenä sitten, kun Saarikin pamautti susta ohitte ja tipahditkin kolmanneksi? No eipä se kummemmin, kun koko ajan tuli lähemmäksi, kun ei päässyt Kallesta ohi ja sitten imussa vaan tultiin sieltä. Eipä siinä oikein mitään ollut tehtävissä, ruveta peittelemään. Joo, no kerros nyt sitten tää kisan loppu, eli mitä siinä nyt oikein tapahtui sitten? Niin, sinne ilmestyi tää toinen Rust Racingin panot ja enpä oikein tiedä sitten. Tultiin siihen vähän, osu huonoon rakoon minun ja Saaren välille ja en tiedä jätinkö minä sitten jarrun liian myöhään vai mitä, mutta osuma tuli ja kovaa. Joo, siltä näytti, että se nyt oli. Siellä, sitten kun lappalaisilla mennään taas peräkarata. Mutta tosiaan näytti, että aika suuri vauhtiero siinä oli, mut näitähän meille sattuu. Mites sitten seuraava kisa oli kai jossain Bahrainissa tai jotain? Mites sinne sitten? No sitä ei oo vielä katseltu, minkä näköinen rata se on, mutta tietenkin taas lähdetään voittoa hakemaan ja katsellaan, mihin se sitten riittää. Täältä sivusta kommentoiden, niin luultavasti Bahrainissa saat Kallen persettä peilailla, että siellä se eessä pysyy, se on sen verran iso leveä rata, että luulen, että panot sit vie sielläkin. Sehän se on ollut vähän tämän kauden teemana. Niin. Kyllä. Niin miltä se tuntuu aina kisoissa hävitä huonommalle autolle? Kyllähän se tietysti vähän ärsyttää ja ehkä siinä mitään, vaan uskillaan sit siinä mitä tai ei siinä. Se on sitten omaa tyhmyyttä, minkä auto on mennyt valitsemaan. Niin, nopein kuski ja hävii hitaammalle autolle, onhan se aina ikävää. Mutta ei se mitään, me kiitetään tästä haastattelusta ja jatketaan tätä seuraamista täällä tästä neljännestä paikasta, kun Lappalainen taas käy pikkusen tuolla nurtseilla. Joo, näköjään hiukan innokkaasti lähti tästä viimeisestä mutkasta ja pikkusen vähän lavahti leveäksi, mutta ei hävinnyt kuin puolisen sekuntia. Niin, tossa varmaan Anglen ja etupuolta tappelun aikana saa ihan rauhassa toi eron sitten kurokkiin. Nyt on kärjessä. Siellä on Jussilla tehnyt viime kierroksella jonkinnäköisen virheen, ajanut 80 hitaampaa kuin Saari. Joo, just meinasin samaa sanoa, että nyt on ero revennyt jo lähes 3 sekkaan, eli nyt jos Jussilla mieliin voitos taistella, niin pitäisi jotain vähän tapahtua. Ei tässä kannata nyt luovuttaa ainakaan, koska voitosta ei kanssa Jussilla ihan joka päivä tappele. Joo, kyllä nyt pitäisi yrittää painaa sitä samaa vauhtia, mitä koko kisan päässyt, että vauhdessa ei ole hirveästi eroa ollut Saaren kanssa, mutta pieniä virheitä ja tällaista tapahtunut. Mutta uskoisin kyllä, että Saaren vauhti putoaa kilpailun loppua kohden. Kuitenkin vasta 25 kierrosta. Onko sitä nyt jäljellä vai ajettu? 25 kierrosta on ajettu, niin tässä on sen verran vielä kierroksen jäljellä, että renkaat tulee loppumaan. Juu, kyllä se koko ajan kuluu, eli nyt vaan taktisesti fiksu ajo, tosi Jussilla jää taas. Ero on nyt 3,1 sekkaa jo. Tossa mossissa näyttää pikkusen hakeva hänelläkin jo. Kalle jäänyt 8,5 sekkaa, eli auto on sen verran vaurioitunut, että kärkit sijastossa ei kyllä kamppala enää millään. Joo, siellä ei näytä olevan. Erot on pikkusen revähtäneet jo, että siellä on etupalta lähinnä Lappalaisen ja Jani Anglen kanssa vääntää 4. sijasta. Muuten alkaa olla erot jo sen verran isoja, että joo, nyt itse asiassa mitäs tässä kävi, kun toi tippu toi. Jaa, siellä meinas ajaa Hannu pitkäksi ton mossin ulos tulee ja sen takia Angle pääs karkuun, elikkä katsotaan nytte, miten tässä taas käy. Vähän vaihtuu aina se, että tappeleeko etupautta Lappalaisen vai Anglen kanssa, niin koko ajan.
Joo, siellä on näköjään Tuomas Koskela 7. siellä. Ajanut ihan hienon kilpailu. Lähinnä puhtaan kilpailun pitkästä aikaa ja päässyt ajelemaan ihan näistä kärkisijoista. Joo, siellä on Kari Laaksonen sitten takana. Katsotaas tuosta. Koskela ajanut tuommoista 18. Siellä on yksi 20 mennyt tuossa, mutta muuten 18 matalaa. Ja Laaksosen Kari paukuttaa 17 tasan, eli siinä on sekunnin vauhtiero, eli Koskela tulee kohta putoamaan tuosta yhden sijoituksen. Voitaisiin tämä ohitus sitten ihailla jossain vaiheessa, kun se käy ajankohtaiseksi, eli ehkä jo ihan tässä muuten tällä kierroksella, nimittäin tämä Mossin ulostulossa nyt Laaksonen aivan peräs kiinni. Siinä sitten Imu on. Katsotaan, Koskela koittaa peittää sieltä, hakee sisälinjan. Laaksonen lähtee ulkopuolelle. On siinä nyt takarenkaiden tasolla. Katsotaan, tullaan jarrutukseen, missä on jarrumerkit. Laaksonen jättää myöhemmäksi, mutta Koskela saa pidettyä sisälinjan. Ei pääse Laaksonen vielä ohitte. Jatketaan. Laaksonen jättäytyy selkeästi nyt taakse. Tullaan pää suoralle. Koskelalla on huono ulostulo. Ero on tommonen puoli sekkaa. Ensimmäinen mutka menee ihan kivasti siinä. Ja nyt saa taas varmaan nämä nopeet mutkat tässä hakee. Olis Koskela siellä pikkusen mennä lähtee leveeksi, mutta ei tossa. Katsotaan nyt, sit tullaan taas tonne Mossin neulan silmään, niin lähtisikö siellä jotain tapahtumaan. Tässä tuskin vielä mitään. Kukaan yrittää. Joo, siellä Matti Jussila näköjään tekee sitä työtä, mitä täältä pyydetäänkin, että veti justiin kilpailun nopeamman kierroksen viime kierroksella, että kovasti hakee voittoa vielä. Taas olisi Laaksonen ihan siinä peräs kiinni. Katsotaan, koitetaanko samaa kikkaa nyt vai koittaisi pakottaa itse sinne sisälinjalle. Nyt ei ole ihan niin hyvä saa imuunsaa. Katsotaan, vielä kerkeä hakea sitä. Koskela peittää. Laaksonen hakee taas ulkolinjan. Nyt jarrutetaan. Koskela pitää taas valuksi leveäksi. Ei, ja Laaksonen ei pääse ohitte. Mutta tässä nyt on vielä kuitenkin 20 kiekkaa maalia sekunnin aikaero, eli Koskela vähän nyt tuulimyllyyn vastaan tässä taistelee, mutta se nyt on ihan oikein, että ketään ei ilmaiseksi ohi päästetä. Nämä muistetaan sitten nämä, jotka on kuitenkin edes taistellut viimeisen asti, niitä ei muista ketkään, jotka vaan suoraan housut kintuissa päästää kaverit sieltä ohitte. Joo, kyllä hienoa taistelua Koskelalta, että Laaksosella kuitenkin 997 Porsche alla, että Koskelalla tämä heikompi versio, että hyvin pysyy Laaksonen vielä takana. Joo, Koskela on kyllä vähän tunnettu tästä peittelystä, eli siinä niin kuin hidastaa omaakin kisansa aika heilusti nyt, jos katsotaan kierrosaikoja, niin Koskelalla on. No itse asiassa pari viimeistä kiekkaa mennyt ihan samoihin vauhteihin. Äsken oli pari kymppää hitaampi kuin muuten, mutta katsotaan, siellä tullaan taas Laaksonen. Taas mennään ulkokautta. Nyt on pikkusen paremmin rinnalla kuin edelliskerralla. Jarrutukseen tullaan. Nyt ollaan ihan rintarinnan. Koskela kaivoi nyt valu yhtä leveäksi. Sitten seuraava mutka on sisälinja. Laaksonen ei pysty pitää kunnon rinnalla. Ja Koskela pääsee tässä viimeisessä sisälinjan turvin edelle. Ja ei, Laaksonen ei saa ulostulokaa hyödynnettyä, eli edelleenkin pysyy sijoitus siinä. Siellä Jussila Matti näköjään kirinyt eron jo 2.7 sekuntia. Näköjään varmaan uusin, että Saari pikkusen säästelee renkaita ja pensaa, että pystyy lopussa kirimään, jos tarve vaatii. Joo, kyllä se kannattaa. Kun sitten taas täällä neljännes sijasta väännetään taas ihan tosissaan siellä Anglella. Pikkusen perä karkaa, Mossi ulostulos, lähdetään takasuoralle. Etupalttaa kuitenkin pikkusen liian kaukana, siellä on Lappalainenkin taas ihan messissä Porschellaan. Katsotaan miten hakee, etupaltta saa selkeän imuedun kyllä ja nopeuseron tässä. Lähteeks hakee siellä ja lähtee sisälinjalle, pysyyks linja. Angle pysyy ulkoreunalla, osutaan vähän keskellä mutkaa. Sitten tullaan
Essesin vasuriin. Ja viimeinen mutka ja etupaltta pitää sijoituksen. Etupaltta nousee neljänneksi kisassa. Eli siinä nyt kannatti tää kanssa tää rauhallinen pitkä vääntö. Mutta Angle on nyt ihan peräs kiinni. Tuskin tähän nopeeseen vasuriin lähti yrittää mitään. Mutta aivan lähellä ollaan, eli nyt voi tapahtua mitä tahansa. Vielä sitten tullaan tänne Quebeciin. Siellä osutaan pikkusen perävaluun leveeksi. Lappainen tulee rinnalle. Ja nyt tän takia siinä sitten Angle nousee. Sitten Lappalainen nousee Angle edelle. Eli siinä menetti sitten taas vajaassa kiekassa Angle yhtäkkiä kaksijaa. Tämmönen pieni, ensiksi toinen tuli ohitte ja sitten vähän yliyritettiin, niin siellä tulikin kaikki ohitte. Eli nyt on Angle neljänneet sijaa tippunut kuudenneksi. Sitten... Ja... Sano vaan. Niin, me olit varmaan Jussilasta kans mainitsemasta 2.3 sekkaa enää eroa, eli Jussila ottaa koko ajan kiinni. Siellä Angle näköjään yritti lähteä Lappalaista ohi, että päästä on takasuoran jälkeiseen mutkaan, mutta ei vaan riittänyt vauhti. Siellä on näköjään multa mennyt täysin ohi, että Anglen putoaminen, mutta jatketaan tästä. Juu, mä sen koppasin hyvin tonne nauhalle jo, eli... Kunhan meillä oli ohjaaja vaan messissä, niin kaikki on tallessa. Katsotaan tossa jännä. Uppala kierroksella ohitettuna samalla kun meillä ohjaaja kertoo, että hän on ihan kujalla. Mutta katsotaan, jos ohjaaja nyt löytäis tän tästä, koska kierroksella ohitettava voi aina tehdä tämmöseen tiukkaan kasaan. Niin kuin jo nähtiin aikaisemmin, niin todella paljon sekoittaa soppaa. Eli siellä on nyt Lappalainen ihan etupaltan perässä. Uppala on tässä Mossin neulan silmästä tulee Perädel vastaan. On todella paljon hitaampi, siinä sit väistää. Katsotaan päästääks koko köörin, eli sieltä menee Uppala, menee Lappalainen ja Anglekin menee siinä samalla kivasti, eli nyt tähän tää ei päässy vaikuttamaan ollenkaan. Lappalainenkaan ei päässy tarpeeksi lähelle, et vois yrittää ohitusta. Siellä on Laaksonen taas Koskelan perässä takasuoralle lähdössä, mutta saa nyt pikkusen paremman imun, mutta katsotaan lähteekö hakee taas ulkoa. Siellä näköjään pikkusen lykätään jo perästäkin, että kova hinku olisi ohittaa, mutta ei se tällä tyylillä lähde. Joo, Koskela saa hyvin pitää ton sisämutkan tuolla. Tietää, että se on se paikka, jos Laaksonen voi päästä ohitte ja sen Koskela peittää ihan nätisti tossa. Ei ole kuitenkaan mitään törkeetä, että selkeästi ajoissa hakee sen linjan ja pitää sen, eli toi on ihan sallittua. Nyt vaan Laaksosen pitäisi alkaa miettiä jotain muuta paikkaa, missä yllättää Koskela, eli... Toi ei ole nyt se paikka selkeästi, ellei tule virhettä siinä Mossin ulostulossa. Esimerkiksi tästä lähtee sit Laaksosen sisälle, osuu kylkeen, ja naps, siellä ollaan seinässä, ja... Se ei ollut se paikka. Katsotaan uusintana. Eli sieltä tullaan tässä tätä... Claytonia kohti Quebecin jarrutusta. Koskela sieltä, siis Laaksonen koittaa siellä myöhäisellä jarrutuksella Koskelan sisäreunalle osuu ja siitä lähtee perä irti ja seinillehän se menee. Laakson lähtee kuitenkin jatkaa kisaa ja etumaskikin pysyy vielä kiinni pikkusen siinä kuitenkin varmasti vääntyi nokka, eli ei siinä sitten niin suurempaa vahinkoa tullut, mutta ainakin nyt Koskela saa olla jonkun aikaa rauhassa. Jussila on nyt näköjään vakiinnuttanut tuon eron tuon 2.3 sekkaan, eli vielä pitäisi pikkusen puristaa, jos mielii voitosta kamppailla. Tässä on kuitenkin enää 14 kiekkaa jäljellä, eli kyllä ne vähenee ne kierrokset koko ajan. Aika jännää sinänsä. Joo, siellä on ihan sadasosia eroilla menty pari viimeistä kierrosta, että tasasta on. Kyllä, ja Lappalainenkin on täällä taas etupaltan peesis, mutta vaikea on ohittaa varmasti Panosia tuolla 996 Porschella. Kyllä, sekin onnistuu. Sen verran heikko on ollut toi Hannun vauhti, että nyt jos Lappalainen vaan saa hyvän vireen päälle ja
Teemu on tunnettu näistä myöhäisistä jarrutuksista, että sieltä kyllä päästään ohitte, jos vaan tarpeeksi lähelle pääsee. Hanno tossa, kun sai vapaata ilmaa, niin ajo. Ja itse asiassa Lappalainen kuittasi heti myös oman nopeimpansa ja Lappalainen pisti muutaman sadasosan paremmaksi. Eli nyt jätkät ajaa niin kuin sen, mikä autoistaan pääsee tässä. Ja vielä saadaan hyvää kisaa tuosta neljännestä sijasta. Eli kultaisesta ananaksesta Suomellekin hyvin tuttu mitali, varsinkin yleisurheilupuolella. Joo, ja Jussilla kaventaa ero alle 2 sekuntia, että näköjään vetänyt 1.16.690, että kilpailla napemman kierroksen. Joo, hyvin on mennyt tuolla. Nyt on kuitenkin 5 viimeistä kiekkaa, niin niistä on kaikki yhtä lukuun ottamatta alle 1.17, kun taas sitten Saarella 5 viimeistä kiekkaa, niin niistä vaan 3 on sitten alle, mutta siellä on itse asiassa Saari vetänyt oman nopeimpansa, joka on kuitenkin vaan 16.879, eli siinä on kuitenkin tommonen parinkympän rako, jolla Jussila voisi sitä Saarta kiinni ottaa. Kierroksia vielä Jussilalla on kova raivo päällä, taas tulee kilpailun nopein kierros, 1.16.594, että nyt voit mennä lujaa ja luulee, että nyt Jussilalla on kulta silmissä, että tulee vielä haastamaan Saari. Joo, se olisi kyllä todella hieno nähdä. Jussila on kuitenkin näitäkin kisoja kierrellyt tuossa ja ollut, sanotaan, että olen tasaisesti noussut kohti kärkeä. Alun perin pyörittiin siellä kohtuu kaukana ja nyt tässä on niin kuin parina viime kautena ollut vauhti kuitenkin siellä ihan niin kuin top 5 tuntumassa. Ja nyt sitten käy näin, että pikkusen tuota pari ehkä vähän nopeampaakin tippuu edestä pois, niin tosin tällä hetkellä Jussilalla on nopein kierros, eli nopein mies radalla, niin sitten on mahdollisuutta jopa voitosta taistella. Joo, ja kyllä se heti tuo semmoista lisäpotkua, kun päästään paremmista kuskeista ohitte ja sitten saa se oma vauhtinsa ja luultavasti nyt jo parantelee omia ennätyksiäkin tässä. En kyllä justiin aika ja sijoitusta muista, että mikä oli miehen aika, mutta kisavauhti ainakin on kohilla. Juu, Anglehan on tippunut nyt sit ihan tosta nelospaikan tappelusta ulos, eli ei siitä sen enempää. Sitten tässä jos nyt heittää semmoisen huomion, että kisa on 26 startannut ja 13 kuskia mukana enää, eli puolet pudonnut pelistä pois. Ei näköjään ollut helppo rata tää. Ja siellä on kuitenkin jo 3 kuskia jäänyt yli kierroksen ja Ville Korhonen on seuraavana siinä sitten jäämässä sen kiekan ihan kohta. Itse asiassa nyt tulee sieltä ohitte toi Saari. Katsotaan miten sitten Jussilalle taitaa tulla ikävästi tonne mutkiin eteen, mutta Korhonen on kuitenkin sen verran nopea, että toivottavasti ei häiritse tätä vääntöä. Juu, ei tuu vielä häiritsee. Varmaan pääsee vielä ohitte. Ja semmoista huhua kuulin vielä, että Jussila Matti oikein jalan jarrulla liikenteessä, että siellä näköjään käytetään kytkimen kanssa autoa. Niin, tai eihän se oikealla jarru tarkoita, että kytkintä vielä käytettäis, mutta ne on nää jotkut kuskit tämmösiä, että vielä oikealla jalla jarrutetaan. En kyllä näe itse, että se olisi mitenkään nopeampi tapa. On se selvästi hienompi tapa. Niin, no sitä nyt voi sitten, siitä olla monta mieltä, että nykyään ei oikeastaan enää mitään autoa ajeta oikean jalan jarrutuksella. Ja sanoisin nyt, että Saaren panos lähestyy siihen malliin. Joo, ero enää 1.5 sekuntia. Kyllä, siellä ajoi viimeisen kiekan taas. Oli nopein kiekka. Elikkäs sieltä pärähti tommonen 16.5 taas. Joo, siellä Saari varmaan alkaa pikkusen jo hikoilemaan, kun ei 1.17 nollakaan enää riitä eikä alle. Aina vaan lähenee Jussella.
Kyllä, joo. Jos tässä nyt jotain kiinnostaa sitten, niin tosiaan täällä on Jani Saari johtaa, Matti Ussila jahtaa siellä kakkosena, Kalle Parviainen vakiinnuttanut ton kolmospaikkansa virheiden jälkeen. Etu Paltta Lappalainen tappelee neljännestä paikasta, selkeä on Angle, Koskela, Väänänen, eli Kari Laaksonen tehnyt taas jotain virheitä. Siellä on tommonen vähän hitaampi kierros taas tullu. Ja sitten siellä on kympinkärin täydettä Ville Korhonen. Sen jälkeen meillä on vielä Kokko Uppala ja Seenbum, jotka on kierroksia, itse asiassa Korhonenkin kierroksia perässä. Ja 13 autoa mukana. Siellä on keskeyttäneitä sitten iso liuta vielä, mutta niitähän me ei enää aleta lukemaan. Tässä kattelin Saaren vauhtia tuolta kopin sisältä ja aja näyttää erittäin tasapainoiselta ja tarkalta, että kyllä sielläkin varmaan vauhtia vielä riittää tarpeen vaatiessa. Joo, nyt on taas kuitenkin kierroksen verran pysynyt tuossa samoissa puolestoissa sekas toi ero. Ja enää kuitenkin 8 kiekkaa jäljellä, eli kohta pitäisi Jussilan saada ero kiinni, jos meinaa ohitus yrittää. Lappalainenkaan ei pääse etupaltaista nyt millään ohitteli. Vaikea rata ohittaa. Niinku Koskela tuossa näytti pienellä blokilla pystyy sen ainokaisenkin hyvä ohituspaikan selkeästi sieltä pilaamaan. Siellä on Väänäsen Jyrkikin näköjään mennyt Laaksosen Karista ohitte. Näinhän mä tuossa jo aiemmin sanoinkin. Taispa mennä meiltä ohitte. Multa ohitte. No, se ei nyt oo mitään uutta. Ne on nää. Eiks ne on nää pohjalaaset vähän hitaita? Sitä ei kato tiedä. Joskus käy näin. Jep. Mut Koskela näköjään nyt sitten vois pitää ton paikkansa. Katotaan nyt miten Laaksonen osaisi Väänäsen ohittaa, että ollaanko taas seinillä vai onnistuisiko tää ihan mallikkaasti. Riippuen tietenkin lähteekö Väänänen peittelemään kuin Koskela. Siellä on kohtuu lähellä myös se, että jää kierroksella jälkeen Laaksonen ja Väänänen, elikkä sekin tulee tässä kohta tapahtumaan. Katsotaan, miten se sotkee tätä porukkaa. No niin, nyt on Laaksoni ihan Väänäsen perässä. Tullaan tänne hienoon kepekkiin. Lähteekö nyt pommittaa? Pikkusen opittu jarrutusajoissa. Varmaan jättää nyt tonne takasuoralle. Lähtee koittaa sitä ainokaista helppoa paikkaa, jos täällä semmosia oikein on. Tullaan Moss. Herpini jarrutukseen menee ihan kivasti. Siinä Väänänen lukittelee. Nyt ollaan ihan perässä. Väänäsellä pikkusen lähtee auto lapases tossa. Ero on kuitenkin muutama kymppä vielä, mut imus ollaan. Eli siellä on nytte sitten uudempi Porsche vastaan vanhempi. Katsotaan siellä, Väänänen ei lähde peittää, mut ei ole Laaksonenkaan tarpeeksi lähellä. Kummatkin saa linjan pidettyä, eli tää ei vielä johda mihinkään.
viimeinen mutka, tullaan siitä, siinä lähtee Väänäselle pikkusen. Taas jarru lukki, se ja linja ei oikein pysy. Mut ei pääse Laaksonen rinnalle tähän ekaan mutkaan, Väänänen menee taas leveeksi. Sitten tullaan Claytoniin tässä näin, katsotaan miten menee Väänäseltä. Ihan kivasti. Sen jälkeen taas pieni jarrutus, mut eihän tässä mitään tapahdu. Sieltä tuleekin Jani Saari heti jo Laaksosen ja Väänäsen takana ja Jussila on alla sekunnin päässä. Ja tässä voi tapahtua mitä vaan. Joo, nyt voi kyllä tosiaan sitten käydä mitä vaan, nimittäin sieltä lähtee sitten hakee ohitusta Mosseen. Laaksonen ei onnistu, nyt on sitten Saari ihan perässä. Nyt on jännä katsoa miten tämä vaikuttaa tähän kärkikamppailuun. Eli edessä väännetään sijasta ja sitten takaa tulisi kärkiohitte. Tämä on todella paha tilanne näille kierroksen jääville kuskeille, koska kumpikaan ei haluaisi ilmaiseksi sijaa luovuttaa. Katsotaan sieltä. Ei lähde Laaksonen vieläkään ohitte. Pääse Saari menee siinä. Ja Matti Jussila tosiaan nyt alle sekunnin päässä. Kisaakin on enää 5 kiekkaa jäljellä. Laakson ajaa Väänäsen perään, menee leveäksi. Sieltä pääseekin sitten Jussila ja Saari kuittaamaan. Ja sitten on Väänänen enää siinä edessä. Väänänen antaa kivasti tilaa Saarelle, antaaks myös Jussilalle. Meinaa siellä kääntää sisälle. Jussila pääsee kuitenkin ohitte. Nyt sitten keskitytään tähän kärkikamppailuun kyllä ihan täysillä, koska kisa on tosiaan enää 4 kierrosta jäljellä. Ero on alle sekunti. Joo, ja siellä on Lappalainen lähellä etupalttaa, mutta tästä nyt tuskin mitään nähdään sen kummempaa. Mä voin tarkkailla tätä. Joo, no sehän on ollut siellä koko kisa jo lähellä ja mitään ei tapahtunut. Nyt ollaan ihan peräs kiinni. Tullaan takasuoralle, mutta Jussila ei saa nyt hyvää ulostuloa, eli tässä ei tule tapahtumaan vielä mitään. Mennään takasuoralle. Ja ero on tosiaan vaan semmoset 60 tossa. Katsotaan miten tää mutkaa jo menee. Aika samalta näyttää. Ei niinku linja pysyy kummallakin vielä, että mitään lipsumista ei tapahdu. Pikkusen lähtee perä irti Saarelle vikas mutkas, kun taas Jussila ajaa vähän nurtsin kautta. Kierroksia on enää 3 kappaletta maaliin, eli nyt pitäisi Jussilan tehdä joku taikatemppu, jos meinaa tästä ohi päästä, tai Saaren sitten jonkunmoinen virhe, koska ero on taas pikkusen revennyt, ei olla läheskään nyt ohitusetäisyydellä. Olisi kiva tietää vielä kavereiden bensatilanteet, eli jos sattuu, että jos vielä litra tai 1,5 ylimääräistä, niin olisi pikkusen sitä boostia tarjota. Ja jos taas sitten toisella on tiukemmallakin, niin pitäisikö vähän jopa vaihtaa sitten ajoissa. Uskoisin kyllä, että Jussilla on jo hetken aikaa ajanut kolmosboostilla, ei muuten tollaisia kierroksia nähdä. Joo, eli nyt se on Saaren tilanne on sitten tää, joka tässä jännittää. Tosiaan Saarikin on nyt ainakin saanut pikkusen tota eroa tuohon revittyä. Kun sitten tulee jo kierros 45 täyteen tässä ihan kohta puoliin. Nyt saa Jussila vähän näissä vikoissa muutkin eroa kiinni. Nyt itse asiassa mennään todella hiljaa ainakin kierrosten perusteella. Nyt vaan Jussila pitäisi tarkasti ajaa sitä omaa ajoa ja pysyä siinä ihan lähelle. Joo, 17.0 äskeinen kierros eli puoli sekkaa omasta nopeimmasta. Mut tosiaan kohta 1,5 kiekkaa enää maaliin ja ero on aika iso, eli nyt jos Saari saa pidettyä hermon kurissa, niin Jussila tuskin pääsee tästä ohitusta tekemään. Koska ero on juuri sen verran, että ei ole mahdollista ja vielä panos on. Se on nähty tuosta Hannu etupalttakin näyttänyt, että ei ole tosiaankaan helppo ohittaa suoralla nopeampaa autoa. Joo, ja Hannu etupalttia juuri näytti, kuinka ajetaan neulan silmän pitkäksi tonne hiekoille. Että siellä Lappalainen tuli ohitte ja pokkas 4. sija. No, eivä tuommoista nyt olisi kukaan halunnut nähdäkään, kun Hannu ajaa nurtseilla. Että hyvä, seurattiin kärkikamppailua.
Mutta siellä lähdetään sitten jo tokavikan kierroksen viimeisiin mutkiin tässä Essessä ja mennään. Ero on liikaa. Liikaa, eli nyt jos Saari saa vaan pidettyä itsensä kasassa tämän viimeisen mut kierroksen, siellä on Uppala pari sekunnin päässä, nyt nähdään, voisiko Uppala vielä tehdä ratkaisuja tälle kisan, kun C-boomikin sieltä jossain radan varressa tuolla kikkailee jotain, mutta se ei häirinny tätä tappelua. Näyttää siltä, vetää ihan äärirajoa tuossa, Jussilla mennään leveäksi mennä tuon Claytonin. Nyt tullaan viimeistä kertaa sitten kohti Mossia. Tässä on ehkä se viimeinen paikka, missä Saari voi tämän kisan vielä mokata. Ja katsotaan, miten menee jarrutus. Meneehän se kivasti. Ei vielä ainakaan lähde lapasesta. Uppala on siinä vielä edessä. Kerkee vielä, tulee vähän sotkea sitä soppaa. Ei ole mitenkään tarpeeksi lähellä Jussila, vaan joutuu tyytyy kakkospaikkaan, jos ei tässä nyt jotain ihmeellistä tapahdu. Uppala vielä kyllä tulee aika lähelle kolmen vikamutkan aikana. Tulee riitä jarrutetaan viimeistä kertaa Essesiin. Ja Uppalakin on sen verran kaukana, että ei tuu häiritsemään. Eli Saari voi rauhassa kikkailla siitä linjaylittäjä voittaa kilpailuun. Ja siellä Saari voittaa. Jussila siinä sitten reilu sekunnin pääs kakkosena. Kalle tulee täältä vielä. Ja ajaa maaliin kolmantena. Kallellehan tää mestaruuskamppailu riittää erittäin hyvin, kun siellä on sorrit keskeyttänyt ja muut on kaikki kaukana jossain tuolla. Lappalainen näyttää ottanut se neljännen sijaan, etupautta viides ja Angle kuudes. Koskelaiset oli loput seitsemäs, niin kuin pitikin viimeinen kuski, joka on jäänyt kierroksella, eli tämmöinenkin statistiikka siihen tuli, kun Väänänen, Laaksonen ja Korhonen on jo maalissa sekä Kokko ja Uppalakin siellä kohta puolin, kun vielä pääsevät ton kierroksen loppuun. Joo, eli se oli siinä se kisa sitten. Aika erikoinen on tää kahden kärki. Taitaa Saari ensimmäistä kertaa voittanut trailiuralla ja taitaa Matti Jussilakin olla ensimmäistä kertaa trailiurallaan tuolla kakkospallilla. Joo, oli kyllä mielenkiintoinen kisa ja ihan mielellään näkisin seuraavissa kisoissa pikkusen eri väriä siellä kärjessä. Kyllä joo, harmi vaan, ettei tosiaan saatu lopulta sitä spektaakkelimaista voittokamppailua, mutta kyllähän täälläkin näitä tapahtumia kuitenkin oli. Joo, kyllä virheitä nähtiin tosi paljon ja maaliin tosi ei pääse kuin 12 kuljettajaa ja 26 starttasi, että aika heikko suoritus. Joo, selkeästi nyt niin kuin rata tarjosi sitten mahdollisuuksia kuskeille keskeyttää. Ja sehän se nähtiin, että vähän kun on vaikeampi rata, niin siellä on kaverit sitten heti pihalla. Mutta eipä tässä nyt sitten muuta. Katsotaan, jos me saataisiin tuolta kumpaakaan kärkikaksikosta haastattelua, että voisi tässä vähän kysellä heiltäkin kuulumisia ja fiiliksiä tämmöiseen hyvin sujuneen kisan jälkeen. Mites muuten, kun sanoit, että pisteitä tuossa yhdessä vaiheessa luettelet, niin kuka siellä olikaan Kallen NS lähin uhkaaja? Siellä on Hannu Etupaltta 8 pistettä, eikö 12 pistettä Parviasta jäljessä. Että kyllä niin, aika selvältä näyttää vielä. Ennen tätä kisaa vai? Ennen tätä kilpailua. Niin, eli siihen tuli vielä reilusti lisää. Kyllä, ja Sorri oli kolmantena
jää nyt 20, reilu 30 pistettä, niin kyllä mestaruus taisi ratketa, sillä Sorrikin keskeytti. Ja sitten neljäntenä oli vielä Sami Angle, joka hänkin keskeytti. Viidentenä Antti Karjakin, joka ei ollut edes mukana. Kuudentena Matti Jussila. Ja Matti Jussilahan sai tästä kisasta noin 20 pistettä. Ja itse asiassa Jussila oli kuudentena Jani Saaren kanssa tasapisteissä. Eli siinä on vielä taistelua sitten neljännestä sijasta. Joo, eli siellä nyt on etuvalta sitten enää ainoastaan Kalle haasteena tiimikaveri. Ja oikeastaan niin kuin tuossa vauhdin perusteella näyttää silti, että vaatisi Kallelle sitten epäonnistumista tuolla jossain kilpailussa vähän jäämistä reilusti Hannun taakse. Katsotaan, tulisiko meille kukaan tänne haastatteluun tänään sitten. Joo, tässä ei ole enää kuin Bahrainin kilpailu ja sitten viimeisenä Spaan kilpailu jäljellä, että sitten on kausi paketissa. Niin, no Spaassahan nyt on nähty, että jotkut on hylättykin siellä, eli kaikkea voi tapahtua Spaassa. Meillä olisi tuolla lämpiössä Hannu etupaatto, mutta ei nyt viitti näköjään tulla tänne studion puolelle. Tulis nyt vaan, niin voitaisiin jotain kysellä. Nyt lähti menemään sitten. Ei näytä kukaan halua tulla haastattelua tänään oikein. No odotellaan nyt vielä vähän aikaa, sitten nyt saatais joku. Jos tehdään silleen, että sä oot Hannu ja mä haastattelen, niin saadaan tänne jotain säpinä. Olisiko tää hyvä? Mulla ei ole lupaa vastata tällaiseen kysymykseen. No leikitään vaikka sitten, että sä olit kilpailussa ja ajoit siellä 13. Miten menikin? Kukas siellä nyt oli 13? Siinä. Valitettavasti näin ei pääse käymään kyllä. Eikö se leiki mun kanssa? Nyt mä en kyllä Sami leiki sun kanssa, sillä tänne saapui aivan oikea Hannu etupalttaa. Hannu, miten kilpailu meni? No sanotaan, että ennakkoasetelmiin nähden aika hemmeti hyvin. Kierroksia taisi olla alla noin 10 kappaletta ennen virallista harjoitussessiota, että ainakin aika ja vauhti oli kunnossa. Joo, mä sain jonkun ihan ihmekierroksen ja varoittelisin ennen kisaa jo, että olkaa siellä takana, että nyt tulee panotsjuna. Ja sitten olin kuullut huhuja, että renkaat kuluu erittäin paljon, niin oli vielä sitten hardit alla kisaa. Ja Kalleen menit luottamaan? No, ei ollut itsellä mitään testiä alla, niin kuuntelin sitten Kalleakin tällä kertaa tuossa asiassa. No, miten ne renkaat sitten kesti? No, hyvinhän ne kesti. Ei siinä. Sehän ei varmaan niiden renkaiden ongelma ole. Ehkä vähän liiankin hyvin kesti. Mutta kisan ensimmäinen puolisko oli aika luistelu, ei yhtään mitään pitoa, ja se tuli huomattua pari kertaa siinä tupla oikeassa, ja siinä lähti peräalta ihan hiton monta kertaa, ja 3 kertaa taisin kisan aikana spinnatakin siinä samassa kohtaa. Joo, siinä hitaassa neulan silmässä ennen takasuoraan nähtiin aika paljon virheitä, ja näkyy olevan liposta kyllä sulle ja Kallella varsinkin, että taisi olla ainoat hardeilla ajavat kuljettajat siinä. No, ne ei varmaan lämmennyt alkukisasta yhtään, vai alkoiko ne toimimaan paremmin? Kyllä ne lämpes, mutta noi mediumit ei olisi kestänyt sitten taas ollenkaan, että noikin meni kato ihan punaiselle nämä hardit. Selvä juttu. Heitän pallon tästä vielä Samille, että jos ei jotain kysyttävää. No eipä mulla nyt tässä taas yhtään mitään. Kerron nyt vaikka sitten, että pärjääks tuolla
sarjan huonommalla autolla tuolla Bahrainissa sitten, mitä veikkaat, ilta, kisa ja kaikkea jännä? No, panos ihan niin huono auto, että siinä ei ole edes valoja, että GPS:n mukaan mennään. Selvä juttu, siihen on hyvä luottaa. Ei siinä. Onnea seuraavan kilpailun ja hyvää jatkoa. Kiitos. Ei, tässä nyt sitten vähän heikot näyttää tämä haastiksen osallistuminen. Eli ei kai tässä mullakaan sitten mitään muuta. Eiköhän vedetä homma pakettiin. Joo, ja jo lujasti pakettiin. Kuulin tämmöistä huhua, että siellä on Tuomas Koskela murtautunut rakennukseen ja juoksee käytävällä kohti studiota, että siellä yrittää turvamiehet kovasti pitää miestä pois, mutta sen verran meteliä pitää, että kai se on pakko päästä haastatteluun. Joo, mä voisin kysellä jotain, jos kaverilla kunto kestää ja jaksaa tänne asti tulla. No mut seuraavaksi olisi kuitenkin sit Bahrainen iltakisa. Mitä sä veikkaat? Muuttaako pimeysasetelmia? Itse asiassa en ole kuullut vielä kisasta mitään, että se ajetaan pimeässä. Näin olen käsittänyt, ja radallahan ei ole turhaan valoja sitten tuolla ilmeisesti pääsuoraan enempää ainakaan, eli aika pimeät on sitten ja mukava aavikko, eli ei turhaan ole mitään tämmöisiä jarrumerkkejä siellä muuta kuin noi taulut, ja eiköhän nekin joku sieltä vie jossain vaiheessa pois, niin voi olla mielenkiintoinen kisa luvassa sitten siellä. Joo, luultavasti peräajoja tullaan näkemään. Täällä on nyt Tuomas Koskela päässyt lämpiön puolelta studioon ja Sami, otappa siitä nakki käteen ja haastattele. No niin, Koskela, sä siellä pidit sitten Laaksosen Kari aika tyylikkäästi takana. Jaa, vai tyylikkäästi, joo. Kyllä siinä oli kieltämättä tiukkaa taistelua, että toivottavasti ei mitään sikailua ollut, mutta ei ainakaan mun puolelta pitänyt olla. Joo, katsottiin, että hyvin sä siinä ajelit, tai sulla olla aika virheetön kisasuut sitten tällä kertaa. Joo, ei tässä mitään suurempaa ollut. Tietenkin lopussa vähän kärsivällisyys herpaantui ja oli tulla spinni, mutta ei tainnut tulla kertaakaan, että tämmöistä sattuu joskus kisoissa. Joo, muutenkin tuossa ainakin sitten muiden epäinen kautta, niin ihan kiva sijoitus, eli onko tästä nyt sitten kiva lähteä jatkamaan? Joo, tämä oli kauden paras sijoitus, että tästä on kiva lähteä. Mulle tuntuu, että mä saan nuo rengasäänet kuuluviin, niin se auttoi ajamista. Että mä oon varmaan kuluttanut riikaa renkaita tai jotain, kun alkukauden kisat meni niin huonosti, että nyt alkaa niin kuin kulkee. Niin, se on hyvä tässä vaiheessa, kun kaksi kisaa enää jäljellä. Joo. No miten sitten seuraavaksi tosiaan iltakisaa tiedossa, mitkä on sinne fiilikset? Jaa, mikäs kisa se on? Mikä rata? Bahrain. Aha, joo. Sehän on ihan hyvä rata, leveä rata. Siellä mahtuu ohittaankin terveisiä Laaksoselle. Mites toi pimeys sitten, onko se? Tai sit ainakin sitä tuolla uuden vuoden erikoiseventissä kokea, oliko näin, niin miltä se tuntuu? Joo, se on ihan hyvä oma. Siellä on hyvät valot muistaakseni ja kyllä tuolla pitäisi näkyä ihan hyvin. Että se on niin, ihan kiva. Niin, radallahan ei ole valoja. Aijaa. No sitten voi tulla vähän vaikeaa. Onko autossa valot? Kai siellä jotkut tuikut valasee. No, katsotaan, mitä siitä tulee. Niin, eli ihan lähdetään näin niin kuin taistelumielialalla ja jännittyneenä kattelemaan sitä siis. Joo, totta kai, että jos vielä paremmin menee kuin tämä, niin sitten on kyllä tosi hyvin, että mutta yritetään. Jep, siinä sitten jos haluat vielä heittää jotain kisasta omaa kommenttia, niin pistä tulemaan. Joo, tallikaveria, joka on hyvin, että hyvä Jyrki. Ja Laaksonen ajo rehdisti, mutta lujaa, mutta sitten sille tuli joku virhe. Ja sen pumkin taisi olla jossakin vaiheessa ohi menemässä, mutta tuolla ei oikein tähän ohi päästä, jos ei nyt peittele, mutta sanotaan valitsee ajolinjat sillä tavalla. Että mielenkiintoinen rata, hyvä kisarata, vaikka ei pääse ohi. Jees, eiköhän me kiitetä tästä ja katsotaan sitten ensi kertaa. Joo, kiitos. Joo, Koskelalle vielä onnittelut hienosta kilpailusta. Ja kysyisin tässä vielä
kysyisin tästä vielä tarkennusta tästä Laaksosen tilanteesta, että siellä oli sun tallikaveri Väänäsen Jyrki Laaksosen takana ja pidättelit miestä aika kovasti. Ja... eikä tässä ollut pientä tallipeliä. No siis kyllä minä pidättelin Laaksosta, että mutta tietenkin kun minä olin eellä ja hän oli takana, niin en mä nyt ihan ilmaiseksi anna sitä sijoitusta. Kovasti hän yritti, ja hän yritti pikkasen kai liikaa, ja hienosti kyllä ajoi, että tosi lujaa ajoi, mutta ensi kisassa hän menee sitten eellä kaukana. Ehkä. Kyllä, se on hienoa. Hienoa taistelua nähtiin, ja kiitoksia hienosta kisasta. Joo, kiitos teille. Näin, pistetäänkö me Sami pakettiin tämä, ja lähdetään illan rientoihin. Eiköhän me näin tehdä, tuolla oli radan varressa aika hyvä kuppila. Siellä oli aika halpaa juoma. No mä vois hyppään skootteeni selkään ja lähden hiihtelemään. Eikä siinä katsellaan Bahrainissa. Kiitti. Kyllä. Täällä oli hienoa kisaa ja katsotaan ensi kerralla, että selostellaanko Bahrainissa vai ollaanko vielä lähikuppilassa Quebecin liepeillä. Ei suli vei.